No niin, tervepä terve, meikäläisen nimi on Jontteloks ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video on että Jontteloks pesee 100 päivän putkeen hampaita 1/10, joo. Mä olen valvonut koko yö tämän yhden videon takia. Se ei suostu millään rendereillä, kun se on liian pitkä. Ja sit laite ei oo ylikuumentua. Pitkitän, nyt on jo elokuu. Mä voin, että en ole itse hampaita vähän aikaa.
Oho. Niin, että ikäinen vihilo. No joo. Joo, joo. Joo, tässä oli tämä eka päivä. Illalla tulee toinen päivä. Ja huomenna sitten kolmas ja neljäs ja niin poispäin. Haluan saada tämäkin valmiiksi, koska hampaita kuuluu meistä 2 kertaa päivässä. Niin... Joo. Mutta tämä eka jakso taino olla nyt. Tässä on. Ja se on moro.